Tämän jakson tehtävänä on kertoa, miltä todellisuus näyttää juuri sinulle ja minkälainen päämäärä juuri sinua odottaa. Mikäli ymmärrät tämän jakson merkityksen oikein, tiedät, että kaikki mitä sanon sinusta koskee aivan jokaista ihmisaspektia. Jakson otsikko voi kuulostaa ensikuulemalta megalomaaniselta ja psykologit kiiruhtavatkin varoittelemaan, että tämänkaltainen ajattelu osoittaa varmuudella jonkin asteista harhaisuutta. Kuvitelma siitä, että sinä olisit koko maailman napa, on mitä suurinta syntiä ja valhetta sekä tieteen että kirkon silmissä. Tämä jakso ei pelkästään käännä tätä asetelmaa ylösalaisin, se tarjoaa myös käytännöllisen tavan oppia kulkemaan kohti sitä päämäärää, joka on ennalta sinulle määrättynä. Sinä itse olet tietenkin keskeisesti osallinen tuon päämäärän asettelussa, mutta kuten keskustelun tässä vaiheessa jo tiedämme, sinun tehtäväsi ei ole muistaa tätä, muutenhan koko harjoitukselta putoaisi pohja pois. Aivan ensimmäiseksi sinun tulee ymmärtää, että jokainen tai joka ikinen tapahtuma elämäsi varrella on moniulotteisen suunnittelun tulosta. Ainutkaan kokemasi tapahtuma ei ole sattumaa. Sattumaa ei tarkalleen ottaen ole olemassa, sillä se on nimilappu, jonka annamme tapahtumille, joiden syy-yhteyttä me emme tunnista. Olet ehkä kuullut tämän toteamuksen aiemminkin, mutta tiedätkö todella, mitä se tarkoittaa? Mikäli todella ymmärtäisit, mitä sattuman olemattomuudesta seuraa, eläisit elämääsi monella tavalla tietoisemmin. Pyrin tässä jaksossa kertomaan, kuinka kaikki tapahtuu, siis sen, miksi kaikki tapahtumat ovat välttämättä juuri sinua varten luotuna, mutta myöskin sen, kuinka tästä lähin kykenet oppimaan kaiken sen, mitä sinun tuleekin oppia, jäämättä toistamaan samoja toimimattomia kaavoja elämästä toiseen. On monellakin tavalla ymmärrettävää, etteivät ihmiset yleisesti voi käsittää tapahtumien olevan niin henkilökohtaisia kuin ne todellisuudessa ovat. Tämä johtuu siitä tosiseikasta, että me kaikki ihmisaspektit elämme ympäristössä, joka perustuu konsensukseen. Elämä maan päällä on luonteeltaan konsensustodellisuutta. Tämä tarkoittaa sitä, että se todellisuus, jonka me kukin kohtaamme, on suurelta osin muiden ihmisten yhteisten tulkintojen tulosta. Meillä ei olisi kaupunkiympäristöä, mikäli lukemattomat ihmiset eivät olisi yhdessä tulkinneet sellaisen tarpeellisuutta. Konsensus siis viittaa yhteistoimintaan ja yhteiseen käsitykseen todellisuudesta. Kun vielä yhdistämme tähän konsensustodellisuuteen toisen keskeisen elementin, fyysisyyden, johon todellisuutemme keskeisesti perustuu, alamme tunnistaa omaa elinympäristöämme. Me elämme fyysisessä todellisuudessa, jossa fysiikan lait pätevät. Kaikki fyysiset ympäristöt ovat raskaita ja hitaita. Niiden muovaaminen on vaivalloista ja vie paljon energiaa.
Kun sekä konsensuksen synnyttäminen että fyysisen ympäristön muovaaminen ovat molemmat hitaita ja raskaita prosesseja, meille syntyy helposti käsitys siitä, että kaikki kokemamme on jollakin tavalla meistä irrallaan olevaa. Keskeisin ymmärrystä haastava seikka on siis se, että kun näemme ympärillämme vaikkapa sotaa ja tiedämme, ettemme me ole sen osapuolia, eikä meillä ole henkilökohtaisesti mitään koko asian kanssa tekemistä, meidän on vaikea nähdä, että myös niin kollektiivinen asia olisi jollakin tavalla vain meitä varten. Kollektiiviset tapahtumat eivät kuitenkaan todellisuudessa ole kollektiivisia kuin aivan pintatasolla. Sota on merkittävä kollektiivinen tapahtumasarja ja siihen viitataan sen nimellä. Tämä saa monet ihmiset kuvittelemaan, että on olemassa jokin yksittäinen tapahtumasarja nimeltä sota ja että kaikkien siihen liittyvien ihmisaspektien kohtalo on sidottu siihen kollektiivisesti ja yhtenäisesti. Näin ei kuitenkaan ole. Sota esimerkkinä on yhdenlainen moniulotteinen kaleidoskooppi lukemattomien muiden joukossa. Joillekin sota tuo kunniaa ja menestystä, toisille se merkitsee tuhoa ja kadotusta. Jokainen, johon se jollakin tavalla liittyy joko fyysisesti tai ei fyysisesti, jopa sukupolvien ajan, kokee sen juuri sillä tavoin, kuin on juuri hänelle suunniteltu. Ja se, kuinka kukin sen kokee, on se varsinainen päämäärä, jota palvelemaan konsensus sodan ylipäätään synnytti. Ihmiset eivät mitenkään voi tietää kaikkea tätä, eikä heillä ole käsitystäkään siitä, miksi kaikki tapahtumat, niin sodat kuin kauneimmat tapahtumatkin, ovat kaikki palvelemassa miljardeja toisistaan täysin poikkeavia oppimistarpeita. Olen hyvin tietoinen siitä, kuinka vaikeaa on nähdä, että kaikki konsensuksen synnyttämät tapahtumat palvelevat suurella tarkkuudella jokaisen ihmisen täysin ainutlaatuista tilannetta. Se, kuinka kukin kokee jonkin tapahtuman ja kuinka hän ylipäätään liittyy siihen, on sen suunnittelun tulosta, jonka ymmärtämiseen vaaditaan tietoisuuden avautumista. Yritän kuvailla tätä hieman, niin pääset jyvälle. Kollektiivisen todellisuuden sijaan ajattele omaa elämäntaivaltasi. Olet syntynyt silloin ja silloin siihen perheeseen. Ajankohta ja perheen valitseminen ovat keskeisiä tekijöitä, sillä ne ohjaavat sitä, mihin huomiosi kiinnittyy loppuelämäsi ajan ihmisaspektina. Kaikki tapahtumat, jotka sinä olet kohdannut, ovat olleet sinua varten suunniteltuja, jotta juuri sinulla olisi mahdollisuus oppia juuri sinun evoluutiotasi palvelevia keskeisiä asioita. Jokainen erityisesti epämiellyttävä tapahtuma ja tunne on merkki oppimistilanteen läsnäolosta. Tartuitko siihen? Et ehkä ollut edes tietoinen siitä, että aivan kaikki on asetettu vain sinun oppimistasi varten. Opit kenties välttelemään epämiellyttäviä tunteita ja tilanteita. Tämä ei kuitenkaan ollut oppimisen päämäärä, mutta sinä valitsit toisin.
Käytit kenties suuren osan elämästäsi vältellen sitä oppia, jota varten tapahtumia yksi toisensa jälkeen eteesi tuotiin. Yksi toisensa jälkeen väistit ja laskettelit menemään kuin pujottelija pujottelukeppejä. Korkein tietoisuutesi ei kuitenkaan väsy, sillä se kantaa eteesi haasteita niin kauan, kunnes olet valmis oppimaan. Pintatasolla kohtaat monia konsensuksen synnyttämiä tapahtumia, mutta yksikään tapahtuma, jonka koet, ei ole sinusta irrallinen, vaan päinvastoin kaikki tapahtumat ovat niin keskeisesti sinua itseäsi, ettet osaa usein edes erottaa niitä itsestäsi. Suorastaan identifioidut kaikkeen, mitä elämässäsi tapahtuu. Juuri identifioituminen tapahtumien aiheuttamiin emootioihin vie meidät aina mukana kuin hyökyaalto. Näiden emootioiden tehtävänä ei kuitenkaan ole vahingoittaa tai huijata meitä. Ne ovat päinvastoin sinun oppaitasi. Ne osoittavat, mitä sinun tulee oppia ja erityisesti mitä sinun tulee oppia kohtaamaan uudella tavalla. Harjoite, johon alussa viittasin, on periaatteessa yksinkertainen ja helppo ymmärtää. Se on harjoite, jonka valmiiksi saaminen on mahdollista yhden ihmiselämän aikana. Se on myös tarkalleen ottaen ainoa harjoite, joka paljastaa meille, keitä me olemme. Ensin sinun tulee ymmärtää syvästi, että jokainen tapahtuma elämässäsi on sinun korkeimman tietoisuutesi ohjauksen tulosta. Tämä ohjaus synkronoituu lukemattomien muiden tietoisuuksien vastaavanlaiseen ohjaukseen. Ihmisaspekteina meillä ei ole kyvykkyyttä ymmärtää, kuinka tällainen kaikkia ihmisiä samanaikaisesti palveleva kokonaisuus voi ylipäätään olla mahdollista. Sen periaatteisiin kyetään kuitenkin tutustumaan sisäisillä matkoilla, joita kukin meistä tekee juuri meille ominaisilla tavoilla. Harjoite kulkee seuraavalla tavalla. Jokainen päivä tuo mukanaan tapahtumia. Osa niistä on positiivisia, osa neutraaleja ja osa negatiivisia. Positiiviset ja negatiiviset tapahtumat, siis kokemukset, jotka tulkitsemme sellaisiksi, synnyttävät voimakkaampia emootioita, niitä meidän oppaitamme. Tyypillisesti ihmisaspekti pyrkii toistamaan positiivisia kokemuksia ja välttelemään negatiivisia. Tämä veto- ja hylkimisreaktio on sisäsyntyistä, mutta johtaa virheelliseen identifioitumiseen. Meidän oppimisemme tarkoituksena ei ole harjaantua paremmiksi pujottelijoiksi. Jos jokainen tapahtuma elämässämme on meitä varten asetettu, pystyt päättelemään, että myös jokainen epämiellyttävä tapahtuma on niin ikään meidän parhaaksemme luotu. Se, miten suhtaudumme erityisesti epämiellyttävään tapahtumaan, määrittää sen, toistuuko se tai jokin sen variaatio myöhemmin. Sinun korkein tietoisuutesi toimii tässä mestarina, joka antaa sinulle lukemattoman määrän toistoja aina niin kauan, kunnes olet valmis oppimaan sen, mitä sinun on tarkoitus. Kun oivallat, että samankaltaisessa tilanteessa sinun tulee oppia jokin uusi, rakentavampi tapa suhtautua, saat suoritusmerkinnän todistukseen. Monet asuvat erilaisissa yhteisöissä, kerros- ja rivitaloissa. Ajattele, kuinka monella tavoin korkein tietoisuutemme antaa meidän oppia, kun monet kanssaihmisistä toimivat itsekkäästi ja ajattelematta
muita asukkaita. Kaikenlaista kahnausta ja ristiriitaa syntyy, kun osin itsekkäät ihmiset pitävät kiinni omista intresseistään muista piittaamatta. Kaikki tämä kohkaus toistuu lukemattomissa muissa yhteyksissä, joissa ihmisten itsekkäät tarpeet kohtaavat. Nämä ovat kaikki meidän keskeisintä harjoitusmaastoa. Niin kauan kun tietoisuutemme synnyttää negatiivisen reaktion, kun naapuri toimii itsekkäästi meidän etujamme vastaan, niin kauan saamme vastaavanlaisia tapahtumia jatkossakin. Yksittäinen tehtävä saa päätöksensä, kun näet täysin ristiriidattomasti, että tapahtuma, joka muutoin synnyttäisi sinussa vihamielisyyden purkauksen, on edessäsi juuri sinua varten, jotta saisit mahdollisuuden ymmärtää kaiken tämän. Siis sen, että kyse on sinun oppimisestasi, ei naapurin kouluttamisesta. Naapurin tahaton tai tahallinen toiminta on osa tätä kokonaisuutta, ja hänen korkein tietoisuutensa tarjoaa suuren palveluksen juuri sinua varten. Kun ymmärrät kaiken tämän, on tämä kyseinen tehtävä osaltasi suoritettu, ja voit jatkaa muihin vastaavanlaatuisiin harjoituksiin, joita kyllä riittää elämässä. Niin kauan kuin väärin ymmärrät minkä tahansa tapahtuman olevan loukkaus sinua ja sinun ihmisyyttäsi kohtaan, niin kauan korkein tietoisuutesi antaa sinun toistaa samankaltaista asetelmaa. Tätä kutsutaan karman laiksi. Karma on toinen nimi tietämättömyydelle. Niin kauan kun et ymmärrä kaikkea sitä, mitä tässä jaksossa käsitellään, joudut toistamaan samoja tehtäviä. Kun viimein tunnistat, että joka ikinen negatiivisia emootioita synnyttävä tapahtuma on sellainen kuin on juuri sinun itsesi vuoksi, eikä suinkaan ketään toista varten, tämänkaltaiset tehtävät tulevat loppuun suoritetuiksi. Tällöin olet suorittanut suurimman osan sinulle sälytetyistä tehtävistä, mutta et ole vielä valmis. On aika siirtyä hienovaraisempien tehtävien pariin. YouTube on täynnänsä manifestaatiota, visualisointia ja attraktiota käsitteleviä valmennuksia. Niiden viesti sinulle on, että perimmäinen tehtäväsi on saavuttaa kaikki se, mitä toivot, vaurautta, vapautta ja mitä ikinä toivotkaan. Vain kykenemättömyytesi vetää puoleensa kaikkea hyvää voi olla esteenä, joten mikäli et jo ole miljonääri, syytä voit etsiä vain omasta itsestäsi ja antaa muutama $10,000 lisää valmentajalle, sillä sinä selvästikin tarvitset erityiskoulutusta. Onnellisuuden etsiminen on ikävä kyllä saanut vääristyneitä muotoja tietoisuusmarkkinoilla. Koko onnellisuuden käsite on jo niin korruptoitunut, että se on syytä asettaa sivuun. Ihmisiä, jotka identifioituvat murheisiinsa ja kärsimykseensä, opastetaan vaihtamaan negatiiviset kohteet positiivisiin. Tämä synnyttää kasvavan markkinan, joka janoaa onnellisuutta ja hyvää oloa. Ikävä kyllä näitä molempia etsitään tavoilla, jotka kasvattavat identifiointia tunteisiin ja emootioihin. Ihmispolo kuvittelee ratkaisseensa ongelmansa sillä, että pahan olon saapuessa se naamioidaan nopeasti positiivisella muodolla. Se harjoite, joka aloitettiin negatiivisilla emootioilla ja niiden oppisisällöllä, sitä jatketaan nyt positiivisten emootioiden parissa aivan samoilla menetelmillä.
Tämä saattaa kuulostaa ensi alkuun ristiriitaiselta, sillä monet kuvittelevat virheellisesti, että tavoitteenamme on onnellisuuden katkeamaton olotila. Kerron kyllä lopuksi, minkälainen pysyvä rauha syntyy, kun olet suorittanut kaikki tehtävät, mutta siinä ei ole kyse onnellisuuden etsimisestä. Harjoitteessa tekee hienovaraisemman se tosiseikka, että me nautimme sisäsyntyisesti siitä, että mitä esimerkiksi kehutaan. Kun olet tehnyt jonkin hyvän työn ja saat siitä kehuja ja taputuksia, muistatko kuinka hienolta se tuntuu? Se tuntuu kaksin verran upealta, sillä olet jo tehnyt jotakin sellaista, jota pidetään hyvänä tekona, ja tämän lisäksi saat vielä tunnustusta teostasi. Monet identifioituvat tällaiseen ja pyrkivät toistamaan samankaltaisia tilanteita. Hienovaraisen opetuksesta tekee se, että emotion tasolla toiminnassa ei näytä päällisin puolin olevan mitään vikaa. Positiivinen emootio ei itsessään varoita, kuten negatiivisten emootioiden kanssa on laita. Identifioituminen positiivisiin emootioihin käy salakavalasti asetelmaan liittyvän sankaruuden vuoksi. No, mikä on se oppimistehtävä, joka liittyy positiivisiin emootioihin? Miksi korkein tietoisuutesi on synnyttänyt tapahtuman, jonka seurauksena koet juuri tietynlaista onnellisuutta? Mitä tapahtumasta tulisi oppia? Vastaus kysymykseen on yksiselitteinen. Oppiminen kohdistuu aina identifioitumisen välttämiseen. Tehtävänäsi on kohdata kaikki tapahtumat elämässäsi identifioitumatta niihin. Korkein tietoisuutesi tarjoaa ensi alkuun karkeita harjoitteita, jotka suorastaan huutavat kiinnittämään huomiotasi, toimintaasi ja ajatteluusi. Se asettaa sinut joko väärintekijäksi tai uhriksi, jotta kokisit kaiken sen draaman, joka kuuluu opetussuunnitelmaasi. Ajan myötä, mikäli olet oppinut sen, mitä on ollut tarkoitus, harjoitteet muuttuvat yhä hienovaraisemmiksi. Joudut tekemään yhä enemmän työtä löytääksesi harjoitustehtävien todellisen luonteen. Kun potentiaalisesti negatiiviset tapahtumat eivät enää aiheuta selkäydinreaktiota sinussa, olet vapaa tarkastelemaan tapahtumia korkeammasta tietoisuudestasi käsin. Kun jokin positiivinen tapahtumasarja ei synnytä kiinnittäytymistä siihen tai janoa kokea lisää samanlaista, kykenet näkemään, että tuo positiivinen kokonaisuus sisältää myös haastavia elementtejä ja että kaikki sen seuraukset eivät ole ainoastaan positiivisia. Kun viimein näet kaikki vastaasi tulevat tapahtumat vain sinua varten suunniteltuina ja että niiden merkitys on opetuksellinen, alat elää elämääsi autenttisena oppijana, kiitollisena jokaisesta töyssystä, joka tielläsi vastaan tulee. Taipaleellasi, mikäli olet nopea oppimaan ja kykenet tunnistamaan yhä hienovaraisempia harjoitteita, havaitset ajan myötä, että polkusi on tasoittunut. Mikään ei vedä eikä työnnä sinua mihinkään suuntaan. Elämäsi ei tyhjene tapahtumista, mutta se tyhjenee draamasta. Draaman läsnäolo ihmisaspektin elämässä viestii siitä, että harjoitukset ovat vielä alkuvaiheessa. Tarvitaan voimakkaita emootioita, jotta ihmisaspektimme kykenee kiinnittämään niihin riittävää huomiota. Kun kaikki tämä on jäänyt taakse ja harjoitukset on saatu kutakuinkin päätökseen, et enää tunne vetoa tai työntöä mistään suunnasta. Tätä on hieman vaikea pukea sanoiksi, sillä ymmärrän, että kuulija voi tulkita sanojani väärin.
Usein käytämme sanontaa liittyen puoleensa vetävyyteen, kun viittaamme seksuaaliseen vetovoimaan. Minun pitää ehkä pyhittää oma jaksonsa teemalle seksuaalisesta energiasta ja sen merkityksestä identifioitumisen ja siitä vapautumisen yhteydessä. Mutta tässä sekä veto- että työntövoima esiintyvät universaaleina ilmiöinä, jotka mittaavat harjoitteiden edistymistä. Kun harjoitteet ovat kutakuinkin kaikki läpikäyty ja tarvittava oppi on niistä ammennettu, ihmisaspekti tuntee koko olemuksessaan tietyn tyyppistä liikkumattomuutta. Tämä liikkumattomuus on pysyvää, sillä se on opittu, mikä on ollut tarkoituskin oppia, eikä korkein tietoisuutesi enää tarjoa liukuhihnalta uusia harjoitteita. Tätä kutsutaan keskellä olemiseksi tai keskitien kulkemiseksi. Kyse ei siis ole onnellisuuden etsimisestä, eikä kenenkään tulisi harhautua luulemaan, että pysyvä onnellisuus, josta monet fantasioivat, on ylipäätään relevantti tavoite, saati mahdollinen. Se, että lukemattomat ihmiset etsivät onnea elämässään, liittyy tarkalleen ottaen siihen, että sen kaltaiset harhakäsitykset ovat osa matkantekoa ja kokemattomat sielut käyvät läpi lukuisia umpikujia, jotta heidän käsityksensä todellisuudesta tarkentuu. Valtaosa tälläkin hetkellä ihmisaspekteina elävistä sieluista on kohtalaisen kokemattomia ja evoluutionsa alkutaipaleella. Kyseessä ei ole kilpailu, vaan kaikki sielut läpikäyvät samankaltaisen prosessin, jota olen kuvannut näissä jaksoissa, ja tämän jakson viesti käy ymmärrettäväksi vain edistyneemmille matkantekijöille. Mitä enemmän fyysinen todellisuus sisältää draamaa, sen suurempi joukko sieluja tarvitsee sitä harjoitteisiinsa. Sodat, vallankumoukset ja poliittiset sekasorrot ovat kaikki tarpeellisia oppeja lukemattomille sieluille. Samoin pääosa ihmiskunnasta ei voi ymmärtää mitään tämän jakson sisällöstä, sillä heillä ei ole mahdollisuutta olla yhteydessä korkeimpaan tietoisuuteensa tai saada vihiä harjoitteiden luonteesta. Olen havainnut, että monien ihmisten on vaikeaa hyväksyä sitä tosiseikkaa, että vaikka universumi on täysin tasavertainen kaikille, niin kuitenkin jokaisen korkeimman tietoisuuden taival on ainutlaatuinen ja jokainen on ainutlaatuisessa vaiheessa evoluutiotaan. Tässä jaksossa esittämäni asiat avautuvat vain pienelle murto-osalle ihmisaspekteja, jotka ovat kohtalaisen kokeneita sieluja. Kun alussa sanoin, että tässä esittämäni harjoitteet voidaan saattaa päätökseen yhden ihmiselämän aikana, tämä koskee luonnollisesti niitä sieluja, jotka ymmärtävät täysin luontevasti tässä esitetyn perustavaa laatua olevan paradoksin. Siis sen paradoksin, että vaikka me ihmisaspekteina elämme konsensustodellisuudessa, aivan kaikki, mitä elämämme aikana koemme, on meidän korkeimman tietoisuutemme meille tarjoamaa. Tämän paradoksin ymmärtäminen on keskeinen merkkipaalu kunkin sielun matkalla. Pääosalle ihmisaspekteista ei voi käydä millään järkeen, kuinka ylipäätään todellisuus voisi olla samanaikaisesti konsensuksen tulosta, mutta kuitenkin jokainen tapahtuma huolellisesti suunniteltuna jokaista ihmisaspektia varten juuri tämän sen hetkisen oppimistarpeen täyttämiseksi. Koska tämä asia on elimellisen tärkeä
jokaisen sielun matkalla, on parempi, että sanon asian niin tarkasti kuin se on kielellisesti mahdollista. Tämän paradoksin ymmärtäminen nimittäin liittyy todellisuuden ymmärtämiseen sellaisena kuin se on. Periaate, johon kaikki sielut lopulta päätyvät, mutta vain pieni osa kulloinkin ymmärtää, kuuluu siis seuraavasti. Todellisuuden luonne on pysyvästi paradoksaalinen ja vain ne sielut, jotka tunnistavat tämän ilman suurempaa ponnistelua, kykenevät vapautumaan nykyisen ihmiselämän aikana. Toisin sanoen, tässä jaksossa esitetyt harjoitteet edellyttävät luonnollisesti sen ymmärtämistä, että jokainen vastaasi tuleva tapahtuma on tarkan suunnittelun tulosta. Mikäli tämä ymmärrys puuttuu, ei oppimisprosessi voi vielä alkaa. Tuntuu aika paradoksaaliselta julkaista jotain tällaista yleisellä alustalla, kuten YouTubessa, ymmärtäen, että vain muutamilla harvoilla voi olla tästä erityistä hyötyä. Mutta tässä on oikeastaan koko todellisuuden ydin. En voi olla juuri avuksi monellekaan, mutta samanaikaisesti teen tämän syistä, joilla ei ole mitään erityistä yhteyttä fyysiseen todellisuuteen. Asiaan ei liity edes sen kummempaa tietoista tavoitetta. Kun erilaiset veto- ja työntövoimat ovat kaikonneet ja olet kohtalaisen pysyvästi keskellä, liikkumatta mihinkään suuntaan, mistä tuolloin syntyy motivaatio tehdä ylipäätään mitään? Ehkä tämä pitää vielä käsitellä, jotta asetelma ei synnytä harhaa nihilismistä kenellekään, mikä on aina vaarana. Monet nimittäin kuvittelevat virheellisesti, että kun draama poistuu elämästä ja kun edes onnellisuutta ei saa enää tavoitella, niin mitä merkitystä elämällä enää on? Tämä on addiktin logiikkaa, joka pelkää, että elämä tyhjenee merkityksestä, mikäli ei saa toteuttaa addiktiotaan kaikin keinoin. Kaikki tämänkaltaiset päättelyt ovat ymmärrettäviä, mutta ne kuuluvat sieluille, jotka eivät vielä ole riittävän kypsiä näihin harjoitteisiin. Vielä ei ole heidän aikansa ymmärtää, mistä kaikesta tässä on kyse. Elämä ei tyhjene merkityksestä, kun kohkaaminen ja draama jäävät pois. Kun saavut pysyvästi keskelle, saavut omaan alkuperäiseen kotiisi ja ryhdyt elämään korkeinta tietoisuuttasi todeksi fyysisessä todellisuudessa. Sinulta ei enää puutu mitään ja valtaosa mieleesi saapuvista impulseista tulee suoraan korkeimmalta tietoisuudeltasi. Et kykene enää tunnistamaan mitään identifioitavaa eroa mielesi ja korkeimman tietoisuutesi välillä. Elät loppuelämäsi integroituneena omaan ajattomaan ja persoonalliseen korkeimpaan tietoisuuteesi. Ja tässä on koko kansakoulu maan oppimäärä. Sinun ei enää tarvitse tulla tänne kertaamaan asioita, jos et halua, ja voit vapaasti siirtyä toisenlaisten harjoitteiden pariin. Näin tämäkin jakso voi välittää keskeistä tietoa muutamille. Ketkä tarkalleen ottaen siitä hyötyvät, ei ole kovin oleellista. Jokaiselle sielulle jokainen vastaan tuleva tapahtuma puolestaan on koko täällä olon perimmäinen syy.